No niin, moro moro. Nyt sitä lähdetään taas hiihtämään. Ja hiihtämisen jälkeen mennään tuonne avantoon. Siellä se ruplattaa. Äsken ruplatti kyllä vähän mahaskin. Saahan nähdä mitä tästä tulee. Tulee tästä hiihtoreisusta tällä kertaa. Toivottavasti se oli vaan semmonen hetkellinen ruplatus. Lenskarikone. Nyt mulla on muuten hanskoja. Joo, elikkäs nyt ollaan Haukivuoren satamassa. Laittelen tässä samalla näitä sauvatsydämeitä. Eli tuossa on kyyvesi tuossa edessä. Nyt pahoittelen äänenlaatua. Ei joku tää kameran oma mikki ja täällä tuulee ihan hirmun kovaa, niin tulee varmasti kohinoita sinne aika lailla paljon. On muuten pirun kylmä tuuli. En tiedä, onko tässä nyt vähän alipukeutunut, mutta ehkä tää tästä korjaantuu, kun lähtee tonne lykkimään. Vesihiihtoon ei mennä, vaikka laitoin nyt nanosukset. Nää on jotkut Jokon OptiGrippi 2.0. Mitkähän lie semmoset värkit. Mä ajattelin, että nyt kun oli... Tässä on muuten laittaa autolle. Tossa äsken... Mitähän mä laitoin auton avaimikin. Ne on pystyt taskussa. Tossa äsken sain sen kotipihan lingottua, niin oli sen verran märkää siellä alla, että ajattelin, että varmaan kosteutta tuossa lumessa kyllä nyt riittää. Varmaankin sen suhteen sitten nämä nanosukset olisi ihan hyvät. Viimeksi kävin hiihtämässä muutama päivä sitten siellä Hiirulassa karvapohjasuksilla. Pito oli ihan hyvä, mutta luistoa olisi voinut olla vähän enemmän. Elikkäs pitäis voijella ne sukset. Mistähän se lähtee tänä talvena? Toivottavasti tästä nyt lähtee joku reikki. Kyllä pitäis lähtee, mutta lähteekö, niin se on eri asia. On tässä tampattu kyllä. Meneekö se tuolla? Olisiko se mennyt suoraan tuonne jäälle? Mennään tätä reunaa sitten. Ei vitsi, tässä on hiekatus hiekka. Mennään tästä penkan yli tänne. Kumpihan hiihtoo heti. Eihän mä tiedä meneekö tästä nyt. Se mönkijällä vetelee näitä latuja. Paikallinen ladun tekijä, että kyllä tuossa ainakin tuo mönkkärin jäljet näkyy. Mutta nyt ruvetaan säästää akkua ja laitetaan taas tuommoinen pikakuvaus. Tultiinkin risteykseen. Tästä lähtisi tommonen luistelubana tonne Kirkonniemelle päin suoraan. Ja siinä olisi myös tuo Pertsala tuu vieressä. Mä luulen, että tässä on nyt tänään vielä tää tamppausoperaatio tälle päivälle menossa tuolla reitillä. Mutta tonne mä meinasin mennä. Toisaalta tää houkuttelis nyt menemään. Mutta täällä on aika kova tuuli nytten. Ja nyt jos mä meen tonne, niin on suurin piirtein myötätuulta, kun mä meen.
mutta on kyllä pitkä matka tulla vastatuuleen takaisin. Mä tain jatkaa tätä mun valitsemaani polkua. Menen tänne päin. Ja oikea valinta oli kyllä suksivalinta nyt. Tässä on heti sohjoa tässä lumen alla, niin on kyllä kostea. Jäälatu ja tuossa pellon reunassa menevä, niin tämä päättyy sitten tänne Rantokankaan ulkoilualueelle. Tässä on ihan lopussa pieni ylitys. Eli juuri tässä näin. Mä ajattelin, että se olisi sellainen tekijä. Pertti vielä täällä tekemässä latuja, mutta ei se jostain syystä ole. Onko sillä mennyt kalusto rikki vai mikä hän on? Jäälle veetty latu-uraa on. No, ei sen väliä. Kyllä siitä pääsi. Oli sentään tamma. Tässä on vähän opaskarttaa. Eli kesällähän täällä, ja miksei tietysti talvellakin, niin frisbee-golfia voi käydä heittelemässä. 18 väylää, par 58. Väylien yhteispituus on 1466 metriä. Sitten tuossa on lueteltu noita luontoulkoilu- liikuntakohteita Haukivuorella, Häkkilän retkipolkua, urheilukenttä Kiitolla. Jääkiekko, kaukalo, tenniskenttä, satama, mistä nyt lähettiin, Heiniönlahden laavu ja majavareitti, Kyyvesi ja Naarajoki melontareitti. Tuossa on tuo ulkoalueen kartta. Me ollaan nyt tuossa hiihtomajan kohdalla. Ja käydään vetää tämä latu tästä. Kuntorata. Sitten vetään tuolta. Ja täällä on pitkä alamäki sitten. Ja takaisin vetään tuo pikku lenkki tuosta kanssa. Hyppyrimäki on tuossa ja kuntoportaat menee tuossa. Tossa no. Sitten tästä pääsit maastopyörälenkille. Se on talkoonvoimin talvella pietty auki. Tai itse asiassa en tiedä lähteekö se nyt tästä. Tää lähtee ihan tuosta vierestä. Tuosta noin. Ja semmoista. Eli se on kirkon kierros nimeltään se maastopyörälenkki. Ja sehän lähtisi tästä. Se voisi käydä kyllä joku päivä kokeilemassa kanssa. Mutta nyt jatketaan hiihtoa. Mä vetää ensin ton pikkulenkin tosta alalta. Ja sitten lähden kiipeä tuonne huipulle. Siinä on aika jyrkkä nousu. Niin ja tosiaan täällä on lastin pulkkamäki. Sinne mennään tuosta. Ja tosiaan frisbee-golfi kesällä alkaa tästä. Oletko sieltä talvella sitä ei oikein mielellään kannata käyttää, koska se menee samaan uraan kuin tuo latu. Tee latu mene sitten kävelijöistä sitä rikki. Ja tuolla voi käydä paistaa makkaraa. Jos sillä tuntuu. Hyppyrimäki, hyppyritorni. Taitaa olla kyllä jo
aika tehnyt tehtävänsä ja taitaa olla käyttökielossa. Ainakin joku vuosi sitten oli. Itse asiassa silloin taisin käydä tuolla ylhäällä. Kieltämättä rupesi vähän hirvittämään, miten se kestää. Nyt ei olekaan tonne. Tuosta olisi ollut hyvä. Se lähtöpiste, mistä lähdettiin, niin on tuossa alla. Nyt en piti lähteä tarpomaan tuonne hankeen pitkin. Jatketaan matkaa. Tätä ylälenkkiähän voi kiertää täällä pelkästään, jos tuo jyrkkä nousu mietityttää, että jaksaako sitä nousta itselläkin. Se on kyllä aika tuskainen. Tosin nyt on niin hyvä pito, että pääsin ihan ylös asti. Ihan latua pitkin. Mutta kunto loppuu kesken. Mut jatketaan tää ja lähdetään sitten, kohta tulee se, kun päästään tää tuonne loppuun, niin alkaa se iso alamäki, sit alkaa paluumaan. Tossa muuten taitaa mennä se maastopyörä polku. Ja menee. Sanoisin, että nyt ollaan puolessa välissä. Ainakin periaatteessa. Katsotaan väliaikatietoja tänne. Täältä näin. Me ollaan tultu 46 minuuttia. Matka on 4,5 kilometriä. Mä veikkaan, että paluumatka on ehkä hitaampi, koska tuolla järvellä on vastatuuli sitten. Mutta toisaalta tässä alussa on pitkän matkan alamäkeä, niin se voi ehkä vähän kompensoida sitä. Mutta on kyllä ihan älyttömän paljon parempi luisto on täällä ladulla kuin tuolla jäällä, kun siellä ei ollut sitä latua ajettu, niin on suuri vaikutus siihen kyllä. Ihan semmoista köpöttelyä oli se meno siellä. Mut mä pääs annan ton kameran nyt pyöriä tässä tän alamäki osuuden verran, se on nopea. Ehkä sen joku jaksaa sieltä katsoa. Tää alkupätkä tässä on tämmöstä loivaa, mut kuitenkin alamäkeen ollaan menossa. Nyt heti muuten rupesi tuuleen vastaan. Ollaan nyt täällä drumliinin päällä. Ei ehkä vielä, eikä ollakaan vielä korkeammalla kohdalla, mutta kuitenkin Haukivuorellahan on Euroopan yksi suurimmista drumliineista. Jos haluaa kiertää pelkästään ylälenkkiä, niin tonne. Mutta tässä lähdetään nyt alamäkeen. Kameran takia pitää ottaa vähän tämmönen hassu kyykkyasento. Jos mä otan normaali, niin se menee tämmöseksi tää asento, niin mä veikkaan, että tämmönen vähän outo kyykkyasento on videon katsojille mukava. Ei mikään maailman paras luista nyt näillä nanosuksilla. Joskus pääsee tänkin kohan tästä ihan vaan luistattelee tonne ihan alas asti. Eli tässä välissä on tämmönen ihan pieni ylämäki. Sitten tostakin voi lähteä vetää pelkkää ylälenkkiä pelkästään.
Välillä lähtee niinku luistaa tosi hyvin, mutta sit jotenkin nappaa kiitos. Tää tahmo on. Sen verran vähän ollut hiihtäjiä täällä tänään. Itse asiassa tässä on ehkä yksi hiihtäjä ollut pertsaa hiihtämässä ennen minua. Ei nimittäin näe noita sauvujen jälkiä kuin ihan yksittäisiä tosi harvassa. Jees. Sittenpä meillä alkaa se jääosuus tai laitan ton nopeutuksen tässä päin. Tää pellon kohta kyllä tämän pätkän ihan paras osuus. Tässä ei tuule juuri yhtään ja tässä on aika lämmin. Tähän voisi kyllä jäädä vaikka. Tässä kun olisi joku terassi tässä näin, voisi ihan istikään tähän. On se olisi jättävä matka. Päästään kohta uimaan. Tunti 17 minuuttia ja 8 kilometriä. 8,04 kilometriä. Oli matka. Nyt mennään uimaan. Sittenhän sitä mennään uimaan. Mä tässä samalla muuten kuvailen nyt toista filmipätkää, mitä on kuvaillut koko talven. Toivon mukaan saa sen valmiiksi sen tien. Tää on pari semmoista kohtausta, mitä on suunniteltu, niitä en saa siihen. Otan vähän sneak peekkiä tuohon jalkoon. Tänään pitää mennä pipoon päässä, kun on niin mahdoton tää tuuli. Mulla ottaa ainakin herkästi noihin korviin. Korviin tota toi. Tossa siihen sneak peekkiin liittyy tää avanto ja sukset on tässä ja laitetaan tähän tämmönen pieni hiihtokohtaus. Joo, nythän sitä mennään. Mennäänpä tuonne. Tästäpä vaan. Otetaanko teijät tällä kertaa ihan mukaan? Vai kahtelettiko tästä? Ai ai. On se kiva. Sinne tuli tehtyä tommoset
kivat enkelit. Tämä ulkoiluvideo taitaa päättyä tähän. Kiitos katselusta ja käykähän uimassa tai hiihtämässä ainakin. Se on moro. On se käytävä vielä uudestaan. Otetaan täältäkin puolta vähän kuvaa. Syvä hanki. Siellä tuli vettä vastaan. Oh.